Hyvää sunnuntaipäivää tältä Sotkamon hiukasta. Tänään pelataan miesten superpesiksen runkosarjan kamppailu Sotkamon Jymy Kempeleen Kiri kello 16 alkaen. Ja ainakin näin alkuun keli on täällä jo aamusta alkaen, kun morsiania ilmeisesti tuossa iltapäivällä myös päästään nauttimaan lämpimästä säästä ja pesäpallosta. Tervetuloa mukaan, tämä on Tehosport Ennakko. Sotkamon Jymyn peliin. Tehoa tuo. Tehosport-tuotteet! Tässä ennakossa tullaan ilman muuta käymään läpi pelaavia joukkueita, mutta ehkä tuon ottelutapahtuman ympärillä. Roope Korhosen juhlaottelu on tänään kyseessä ja pelin ohella siis, niin ehkä sitten semmoinen iso yksittäinen juttu, niin pureudutaan myös tähän, mitä on tapahtunut ja missä ajassa. Roope Korhonen siis ylitti kautta aikoja ensimmäisenä pelaajana tuon 1500 tehopisteen rajaan tuossa edellisessä kotiottelussa Siilinjärven Pesistä vastaan. Ja siihen liittyy ihan mielenkiintoisia tilastojuttuja, käydään ne läpi kohta, mutta mennään sitä ennen näihin joukkueisiin. Varmasti Jymyleirissä niin revanssihenki on kovasti päällä. Kaikki muistamme tuon Superpesiksen avauskierroksen 2.7, kun Kempeleen Kiri haki täältä supervuoro. Parin jälkeen voiton himaan ja siitä varmasti nälkäisenä Jymy tänään haluaa palata voittojen tielle myös Kempeleen Kiriä vastaan. Kempeleen Kiri, joka on nyt viime aikoina pelannut edelleen kiusannut ärsyttävästi vastustajiaan ja nyt viikonloppuna jopa tasasi jaksoja Joman kanssa siellä Kempeleen sinisellä laguunilla. Edelleen siis vaarallinen joukkue ja sisäpelivoimaa tuosta joukkueesta löytyy yllin kyllin. Siinä on tänään sitten se testi, että millä tasolla Jymyn ulkopeli on tänään. Viime kierroksella se nimittäin on ollut erinomaisella ja juoksuja on päästetty hyvin vähän. Jymyn rosterissa pieniä tai suurempiakin muutoksia, miten se haluaa ajatella. Tänään kuitenkin huilivuorossa Jymyn lukkari Ville Väliaho, mikä tarkoittaa sitten sitä, että 17-vuotias Aapo Komulainen, joka edellisessä kotimatsissa teki Superpesis-debyytin ja löi myös oman Superpesis-uran avausjuoksun, niin tulee tänään siis numerolle ja tuohon lautasen ääreen varmasti kotikatsomoissa nyt mielenkiintoista nähdä myös sitten se, ja tuolla ihan katsomon lehtereilläkin, että millä tavalla Aapo Komulainen hyppää sitten heiluttamaan tuota ulkopelin tahtipuikkoa tuossa kotipesässä, kuvastassa siis Kempeleen Kiri. Jymy ulkopelihan on toiminut erittäin hyvin koko alkukauden tai oikeastaan ehkä sen puolentoista pelin jälkeen, niin semmoinen synergia on tuolla ulkokentällä löytynyt ja vastustajat on jäänyt niukkoihin juoksuihin. Tänään edelleen on kova sisäpelijoukkue vastassa, joten kovassa testissä tulee olemaan myös tuo ulkopeli. Muuten tuo Jymy-joukkue tänään ei niin isoja muutoksia koe, siellä on kärki aivan ennallaan. Kakkoskeulassa pikkusen muutoksia nyt Aapo Komulaisen mukaantulon myötä on tehty ja sieltä löytyy sitten tuttuun tapaan Kalle Kuosminen, Antti Kiiskinen, Aapo Komulainen ja Riku Niemi. Kelihän täällä hiukassa on, niin kuin tuossa jo aiemmin todettiin, niin erinomainen. Aavistuksen huono asia näissä hyvissä keleissä tänä kesänä on se, että kun ottelutahti on todella tiukka, niin tämä on myös raaka keli pelaajille ja kun palautumisaika jää usein hyvinkin vähäiseksi, kuten tästä tämänkin pelin jälkeen, niin tiistaina Jymy pelaa jo Imatralla ja niin edespäin, niin keli on valitettavan raaka niille, jotka tuolla eniten juoksentelee, mutta ihan varmasti koko porukalle, koska kuormaa tänä kesänä tulee tiivi ottelutahdin vuoksi. Pureksitaan vielä joukkueita ja tämän illan peliä hieman myöhemmin. Lähdetään nyt tutkimaan hieman historiaa, mitä on tapahtunut pääsarjatason historiassa ennen tätä iltaa ja miten tähän iltaan ollaan päädytty. Eli tänään siis Roope Korhosen juhlaottelu. Ja jos nyt lähdetään tutkimaan ihan tuota historiaa, niin voimme palata vuoteen 1939, kun Kalevi Ihalainen rikkoi ensimmäisenä pelaajana 100 tehopisteen rajan. 1964 Eino Kaakkolahti rikkoi sitten puolestaan ensimmäisenä pelaajana 500 tehopisteen rajan ja vuonna 1997 Kari Kuusiniemi rikkoi sitten tuon 1000 tehopisteen rajan. Nyt kuitenkin sitten 14.7. niin Roope Korhonen paukutteli ensimmäisenä pelaajana
1500 tehopisteen rajan rikki. Ja sitten ehkä tällainen aika mielenkiintoinenkin detaili Roopesta. Roopehan teki superbisnesdebyytin 18.7. vuonna 2000. Tänään kun on 19.7.2020, niin se tarkoittaa sitä, että tuosta hetkestä on tasan 20 vuotta ja yksi päivä. Jymyn historiastahan löytyy 4 pelaajaa, jotka ovat pelanneet 20 vuotta edustusjoukkueessa. Ja ennen Roopea niin nämä pelaajat on ollut Matti Korhonen, Juha Korhonen ja Jani Komulainen. Eli kriteerinä se, että 20 vuotta edustusjoukkueessa. Joten jos miettii tällaista juhlaottelua, niin aika sopivaan paikkaan tämäkin sitten sattuu. Käydään tässä vaiheessa kuitenkin kuuntelemassa sitten itse juhlakalun miettiä tämän illan pelistä ja noista saavutetuista rajapyykeistäkin. Roope Korhonen tuossa edellisessä kotiottelussa rikkoutui kautta aiko ensimmäisenä pelaajana tuo 1500 tehopisteen raja. Minkälaiset mietteet tämä miehessä itsessä herättää? No onhan se mukava päästä ensimmäisenä pelaajana tuommoisen ison rajan, ja sitä joka vuosi jotain tavoitteita yrittää itselle asettaa tällä iällä, että motivoisi tuossa harjoittelussa, niin se nyt oli yksi. Ei se nyt hirveästi tehopisteitä tarvittu, mutta joka tapauksessa. Ja siinä mielessä mukava juttu, että meni rikki. Tosin muuta on kyllä vielä paljon omassa pelissä kehitettävä. Otetaan ennen kuin mennään tuohon ihan pelaamiseen tämän illan peliin, niin yksi tämmöinen tilastokysymys. Muistatko vielä päivämäärän, milloin pelasit ensimmäisen superbisnesottelun? No tarkkaa päivämäärää mä en muista, mutta 2000 vuonna Kossua vastaan täällä kotikentällä. Ja pelipäivän lounas oli Pera Perttula ja nykyisen Vimpelin pelaajohtaja Hylkilän Markun kanssa, niin käytiin kotipitsassa. Itse asiassa tuo päivämäärä oli 18.7. ja nyt kun on 19.7. niin siitä tulee se 20 vuotta ja yksi päivä, ja se tarkoittaa sitä, että nyt olet myös neljäs jymyhistorian pelaaja, joka on pelannut niin kuin 20 vuotta edustusjoukkueessa. Siinä löytyy Matti Korhonen, Juha Korhonen ja sitten Jani Komulainen siinä porukassa sitten. Mutta mennään tämän illan otteluun. Nyt on Kempeleen kirje siis tulossa tänne vieraaksi, ja edellisen kerran varmasti jokainen muistaa, että miten siinä kävi, niin minkälaisella iskulla tänään Jymy lähtee peli. No, mä oon pelattu mun mielestä niin kuin erittäin hienoa ulkopeliä nyt viimeiset. Montako peliä tässä nyt on pelattukaan, mutta joka tapauksessa hyvin on pelattu ulkona. Sisäpelissä mä oon vähän itse syöty sitä omaa peliä ja tehty vähän virheitä, niin ei oikein päästy niin kuin pyörittelemään sitä vielä oikeastaan kertaakaan kunnolla. Niin sitä vähän odotellaan, että se sisäpeli aukeisi, mutta toivon, että ulkopeli pysyy samalla kastilla, mitä se on ollut. Ja Kempelehän on tänä vuonna ollut positiivinen yllätys sisäpeli osalta, että ne on pelannut hyvää sisäpeliä ja ne on hyvä itseluottamus siihen. Niin siinä mielessä meillä ulkopelissä hyvä haaste tänään. Ja hieno keli on tulossa, niin toivotaan tuommoista meidän puolesta niin juoksurikasta peliä tänään. Niin, olin tuossa just kysymässä, että keli on samalla sekä hyvä että raaka tämmöisessä ottelutahissa, mutta mitä odotuksia muuten on ilta. Että toivotaan juoksurikasta, mutta minkälaista peliä tullaan näkemään, mitkä on ne tärkeimmät avainasiat sitten, kummalle voittokaan kääntyy? No mä toivon, että me ei niitä toissijaisia virheitä tehtäisi. Vaikka nyt onkin kovaa pelitahtia, periaatteessa yksi päivä huilata ja taas pelata, että se hirveästi niin kuin harjoitella kerkeä tai oikeastaan kerkeä ollenkaan juurikaan, niin muuta kuin palauttelemaan vaan, niin toivon, että se ei niin kuin näkyisi sitten tuolla pääkopan pehmeitenä. Että yleensä ne toissijaiset virheet tulee siitä, että ei ole ajatus ihan täysin mukana ja kova ottelu ruhkeasta pikkusen aina edesauttaa, niin toivotaan, että pysytään sille skarppina, että saataisiin toissijaiset virheet pois, niin me saataisiin vietyä omaa peliä eteenpäin. Näin me toivotaan, ei muuta kuin tsemppi illan peli. Kiitoksia. Kiitos. Siinä Roope Korhonen. Otetaan vielä yksi mielenkiintoinen fakta Roope Korhosesta. Roope on nimittäin kahden juoksun päässä 1200 lyödystä juoksusta, joten uusi merkkipaalu siinä mielessä siintää jo silmissä. Tapahtuuko se tänään? Keli ja kaikki muut puitteet antaa kyllä sille varmasti myötä, että juoksuja tänään voidaan täällä hiukassa nähdä. Onko tänään sitten se päivä, kun nähdään tuo 1200 lyötyä juoksua menevän rikki? Sitä me voimme jännittää siellä kotikatsomoissa. Ja sen lisäksi merkkipaaluista löytyy myös sellainen, että Niilo Piiponniemi on kahden tuodun päässä 400 tuodun rajapyykistä.
joten sitä voimme siinä yhtä lailla kuin Roopen lyötyjä tänään laskeskelemme, niin laskea, että monestiko Niilo Piiponniemi kirmaa kolmoselta kotipesään. Mutta tänään siis kello 16 täällä Sotkamon hiukassa. Sotkamon Jymy vastaan Kempeleen Kiri. Mielenkiintoinen kamppailu nähdään ja Jymy varmasti kovalla revanssihengellä iskee tänään Kempeleen Kiriin kimppuun. Tulkaa kaikki kynnellä kykenevät paikalle katsomaan tuota ottelua ja muut sitten pesisjännärit jännittäkää sieltä fanikamera lähetyksen parista. Me hyppäämme nyt tuohon hiukan kentän puolelle ja lähdemme spekuloimaan tätä ottelua hieman lisää ja sitä myötä siirrymme sitten itse otteluun.